said Mary. Looking good, said that man. Mitä Leo kattoo? Erittäin hyvää huomenta. Torstaipäivä ja tai aamu. Taitaa olla 24. Tammikuuta. Kohta tammikuukin ohi. Äsken kävin puntarilla 9.5 ja 7. Taisi olla. Vai. Pikkuhiljaa nousussa, että viime viikon perjantaina oli 9.4 ja 7, että kiloa niin kuin tuntuu. Mutta heittelee tuo paino aika paljon. Saattaa kilonkin olla taas sitten huomenna alempana, mutta ei se mitään. Onko hienoja autoja? Eikös siinä? Tänään oli jotenkin niin väsytti aamulla, että en lähtenyt aamulenkille, niin käy sitä illalla tekemään tämän päivän kardioa. Iltakävelyllä sitten. Offilla sillä ei ole niin suurta merkitystä, milloin sen tekee, mutta mä oon tykännyt tässä aamulla. Niin, aamupalakin on sitten vähän helpompi syödä, kun nälkä tulee ja muuta tuossa lenkillä. Ja jotenkin se käynnistää hyvin tuo ainevaihunnan, kun käy aamulla kävelee. Mutta nyt haluttiin nukkua vähän pitempään, niin käydään sitten illalla kävelyllä. Kyllä, nyt on se verran kova nälkä, että pitää alkaa koko aamupalla. Tervetuloa lapsiperheen sekaisotkuun. Meitä on niinku nytte. Minun valmennuksessa on tuossa Torniossa Atlekkymillä viisi sälliä ja mie, meitä on niinku 6. Niin me ollaan alettu tilaa tuolta Ylitorniolta kanalasta suoraan kananmunat. Niin ei tarvi joka päivä rampata tuolta kaupasta niitä 15 päksejä. Nuo oli 30 kappaletta, niin 4,5 €. Eli 15 kappaletta, 2,25 €. S-Marketissa 15 taitaa olla 2,09 €, mutta pikkusen tuo tulee kalliimmaksi, mutta helpottaa, kun ei tarvitse koko ajan rampata sieltä kaupasta lisää noita kananmunia. Niin meille tuli viime viikolla semmonen, tulikohan meille 1070 kananmunnaa, ja nyt lauantaina tulee reilu 2000 ja jaetaan ne sitten keskenään. Hyvä. Ei muuta kuin valakoaiset erottelu keltoisista ja kaurapurro mikro. Huominta, Abraham. Hymyileks YouTubelle? Hymyilepä YouTubelle. Irvistää vai? Multivitamiini. Tässä mulla on 50 grammaa maltoa, sitten gramma ALC:tä, 3 grammaa arginiinia, 5 grammaa kreatiinia ja 5 grammaa BC:tä. Vai mitä, Abraham? Kyllä nuilla reeni kuluukin. Eikö kuleekin?
eilen tuli pikkusen lunta vissiin. Parikymmentä senttiä. Nyt on plussan puolella, kun vettäkin sattaa ja tippuu räystästä vettä. Tänään on aamusta rinta- ja ojentajat, illalla hauperit. Ja nyt mä oon tehnyt sillä lailla että aina joka reeni alussa yksi liike on suorilla sarjoilla. Ja sen jälkeen paljon volyymia ja supereita ja paljon sarjoja toistoja lihakselle. Mutta sen verran tehtiin muutosta, että yksi liike siihen reeni alkuun suorilla sarjoilla ja siinä vaan yritä progressiivisesti pikkuhiljaa nostella kuormia ylöspäin. Tänään on rintareeni, viikon toinen rintareeni. Ja maanantaina oli ensimmäinen rintareeni, siellä mä tein penkin, tasapenkin ensimmäisenä liikkeenä suorilla sarjoilla. Ja nyt on sitten toinen rintareeni ja minun penkki nyt tässä sitten suorilla sarjoilla ja kannan liikkeen. Onni tulee kans Torniosta reenaamaan. Tää kemmii minun kanssa. Joo, eikä tässä tämä mitään ihmeempiä. Ajetaan salille ja aletaan reenaa. Oh.
Vitoinen. Hyvä. Ja käy. Action. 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 Yeah. Viimeinen liike. No mennä, loppuun voi. Jätkä hoki häijyä vai? Mulla on vielä yksi sari. Jouni tekee käve. Alalla kattoo vielä tämänhetkinen kondis. No noin, reenit tehty. Joo. Mä ajattelin, kun nyt on niinkö aika lailla pari kuukautta siitä, kun on kisojen jälkeen alkanut reenaamaan taas kovaa, niin vois niinkö parin kuukauden välein laittaa tähän videollekin sitten poseerauspätkä, niin näyttää, näkee aina, että tapahtuuko siinä mitään. Että nyt olisi niin ensimmäinen kovaa 8 viikkoa takana ja seuraava eessä, niin mä juon tämän palautusjuoman. Niin. Sitten pose. Joo, sitten pose. Ja Jounikin ottaa muutoin, mutta sitä meitä ei tattu vielä videolle. Sitä ei vielä. Sitä ei vielä. No me tykkää.
Joo. Semmonen se nyt on. Semmonen se on. Katsotaan taas minkälainen se on sitten 8 viikon päästä. Kuvataan uudestaan. Voi pistää nuo vaikka sitten jotenkin, että ekana tämä pätkä ja sitten uusi. Ei jää bokserit. Niin, ja ei bokserit. Semmoset reenit oli. Ja poseeraukset. Eipä se. Nyt kun kuvista kattoo, niin... Kuvista kun kattoo, niin eipä se... Kummoselta näyttänyt taas, että... Paljon on työsarkaa edessä, että ollaan tavoitteessa, mutta... Jos se tästä pikkuhiljaa viikko viikolta ja... Luovuttamalla ei ainakaan saa mitään. Ei auta kuin yrittää reenata reeni reeniltä kovasti. Ja jos se siitä kasvaisi ja paksuudesta tämä ukko. Molemmat pojat on päikkärillä. Aila lähti käymään kaupassa. Ja mä syön ja teen työhommia sitten. Ja meillä on tasan kuukausi häihin. Niin pitäisi käydä Torniosta katsoa pukuvuokraamusta hääpukua. Että... Pystyykö ne tekemään mitoilla sitä hääpukua, kun niitä joutuu varmaan vähän fiksaamaan. Resmanilta tulisi maksamaan fiksausten kanssa joku 500 pukua. Siihen vielä paita ja liivi päälle ja muut. Niin en tiedä, kehtaako maksaa semmoista summaa siitä, että se mahtuu vain yhden kerran päälle. Häät on helmikuussa, niin ei se enää kesäkuussa puhetta, että se menisi päälle enää se puku. Hyvä, mutta mä kokkaan ruuan tuossa ja syön ja alan työhommiin ja katsoin, jos jaksaisi lähteä sitä pukua testaan. Ollaanpa kuulolla.
Tuli vaan mieleen, kun täällä on musiikkina kovalla, että blokkaakohan YouTube tämä video. Semmonen habareen. Se on jo 14V, niin... Aa, ei se on niin paljon. Ei sillä hampaita tarvii. Hop. Teddy Veleo. Teddy Ve. Semmonen. Me lähdetään nyt tuota... Mä syöpäsen jauhelihat ja riisit ja... Lähdetään vielä tekemään se tämän päivän aerobinen. Pojat vaunuun ja emäntä matkaan ja... Käydään kävelee vai mitään Leo? Niin eikö tässä tämän kummempaa? Peruspäivä, kaksi reeniä. Töitä ja semmoista. Päivähän hakkaa tyhjää tähän aikaan. Vähän väsyttääkin. Toivottavasti tykkäät videosta. Kuvailen varmaankin ensi viikolla seuraavan. Vähän katsoin, jos ostaisi uuden kameran tuossa, mutta en tiedä vielä. Mutta nyt syömään ja lenkille, niin palataan viimeistään ensi viikolla. Olkaa ihmisiksi.